aja. 100. Sikaani, oikee hidas, vasen hidas. Jatkuu, oikee eri miinus, pitkä pyöree. Sata. Oikee eri miinus, kirraa lopussa hitaaksi, hidas minkoksi. Ja siitä hidas. 3. Oikee hidas. Hidas. Rauhassa. Vasen hidas. Oikee hidas. Vasen hidas. Hyvä, Ville. Oikee nopee. 3. Oikee nopee miinus. Vasen nopee. 5. Vasen täys yli. 5. Portti vasen nopee minkka ahdas. Oikee nopee. 7. Vasen nopee miinus ahdas risteys. Oikee eri. Oikee eri. Vasen täys miinus. Jarru. Nyppy oikee hidas. Hidas. 5. Oikee täys. 5. Vasen hidas plus. Hidas plus. 5. Jarru, nyppy. Oikee hidas, miinus, ahdas. Pelkkili, pirkesti vahta. Oikee täys. Vasen täys. 100. Oikee eri plus. Vasen nopee, tarkka. 5. Vasen nopee. Oikee nopee, miinus. Nopee, miinus. Niin. 7. Vasen eri, jatkuu vasen hidas, miinus, risteys. Hidas, minkka. 5. Oikee nopee pyöree lopussa, oikee hidas, miinus, risteys. Vasen nopee plus. Nopee plus. Vasen nopee pidä. Nyppy vähän. Oikee laita jatkuu. Nyppy täys. Vähän vasen laita. Nyppy oikee laita täys. Miinus 3. Oikee nopee. Upp. Nopee. Vasen täys miinus. 100. Hae oikee täys yli. 3. Oikee täys yli. Vasen täys miinus. Oikee täys yli. Vasen täys miinus. Oikee täys. 200. Oikee täys. Oikee täys. 200. Puupinot. Vasen täys. 150. Nyppy vasen laita. Jatkuu oikee täys. 300. Vasen nopee. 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 Heti oikee hidas miinus. Liika pitkä. Vasen nopee yli. Nyppy vasen.
Laita eri, oikee nopee. Heti vasen nopee yli. Heti oikee nopee. 5. Nyppy vähän vasen laita, jatkuu oikee nopee. 5. Hae oikee täys miinus. Jatkuu vasen täys miinus. Jarru oikee nopee plus. Jarru oikee nopee plus. Vasen nopee, oikee täys lyhyt. Jatkuu vasen nopee yli. 3. Hae oikee, hae nyppy oikee eri miinus. Hae nyppy oikee eri miinus. Jatkuu. Oikee täys, vasen eri. Maali, oikee nopee. Oikee nopee. Vittu, olipa syöttö. Paikka oli hyvä. Oli vetoa se turis. Oli hyvä, kun tajusin jarruttaa tarpeen aikaisin isolla vaihtoehtoa. Niin, ja huomaatko nyt, kun vähän rauhoittaa, niin se menee no, paljon paremmin. Menee paljon paremmin. Paljon helpompi. Mm-hmm. Tätä alkoi jo nauttimaan. Täysminkka yli. 150. Aita oikee täys. 5. Nyppu oikee laita. Vasen eri plus. Oikee laita, vasen eri plus. Jatkaa oikee täys. Jatkuu. Nyppy vähän vasen laita. Oikee täys. No oikein mahtavasti meni. Johan tuommoista tietä on kivaa tulla, mutta vähän varmisteltiin, kun ainahan semmonen nypyylitys tämmölle vanhalle miehelle, kun pitäis vitskapolla pesässä ja kartturi huutee, että nypy yli täys, niin ainahan siinä semmonen pikku hässäkkää, mutta ei meidän tarvitse vielä rollaattorikisoihin lähteä, kun katsoo aikaa. Näin. Kiitoksia paljon. Plus nousee. Eri plus nousee. Ja lopussa nyppy keskeltä täys. Jatkuu nyppy, vasen laita täys. Vähän. Hae, nyppy, vasen eri tippuu. Eri tippuu. 5. Oikee. Täys. 7. Vasen. Täys. 5. Nyppy vasen laita. Täys. Jatkuu. Tuplanyppy vasen täys. Miinus. Tippuu. Jatkuu. Tuplanyppy vasen täys. Miinus. Tippuu. 200. Anna mennä vaan. 200. Oikee eri. Kirraa. Tippuu. Nypyltä. Hop, nyppy pois. Kirraa. Nypyltä. Vasen eri tippuu.